Morjesta vaan kaikille. Taas olisi akkuasiaa luvassa. Tässä olisi mun itse kyhäämä 60 amperitunnin sodium-ion akku, natrium-ioni akku suomeksi. Eli täällä on 24 kappaletta niitä kennoja, mitä me aikaisemmin testattiin. Eli mitä meillä näkyy tässä. Eli meillähän tämä paketti oli silloin aikaisemmin testissä. Nyt mä ostin tämän vähän lisää noita kennoja, että katsotaan, että miten hyvin tämmöinen isompi paketti pelittää sitten. Tämähän oli vaan 10 amperituntia, niin tuo mun akku on 60 amperituntia. Niin siinä vaan suorituskyky huomattavastikin enemmän. Mutta katsotaan nyt. Tosiaan mä en mitään kapasiteettitestiä tälle nyt tee, koska nämä kennot tuli samasta paikasta, eli näillä on varmasti sama kapasiteetti, turha alkaa testaamaan. Mutta me verrataan kumminkin suorituskykyä tähän LTO, Yinlong LTO kennopakettiin, eli tämäkin on tämmöinen akku. 40 amperitunnin. Ideana oli siis verrata näiden painoa ja suorituskykyä lähinnä toisiinsa. Näiden testaukseen käytetään ihan vaan puntaria ja sitten mulla on tässä tämä hiilipakka testeri 500 amperin. Ja tällä nähdään hyvin, että minkä verran näistä lähtee virtaa sitten pihalle. Nämä kaksi akkua on hyvinkin samantyyppiset. Siis tämä sodiumi ja LTO. Eli nämä toimii molemmat pakkasessa. Ja näitä saa siis molempia ladata pakkasessa. Olikohan se miinus 40 asteeseen asti tai jotakin. Eli nämä ei vahingoitu siitä pakkasesta millään lailla, vaikka näitä lataakin. Ja sen takia nämä on esimerkiksi Suomeen hyviä niin kuin vaikka autoon. Tai niin kuin autokäyttöön, ympärivuotiseen käyttöön. Niin kuin vaikka mihinkä niin kuin Lifepo 4 taas ei niin kuin taivu oikein. Tai no olihan mulla Winstonin akku, se on Lifeypo akku, niin mulla oli se, mulla oli autossa niin kuin ihan käynnistysakkuna, oli 1,5 vuotta, eikä tullut mitään ongelmia. Ja mä testasin sen akun sen testin jälkeen ja sitä ennen, ei ollut mitään eroa, että se ainakin toimi sitten ihan niin kuin talvikäytöskin ihan, että mutta en tiedä sitten normi Lifepo 4, että miten ne toimii sitten. Että en ota siihen kantaa. Mutta joo, eli nämä siis toimis ihan ympärivuotisesti nämä kaksi akkua. Ja sitten vielä tässä on se hyvä puoli, että nämä kestää aika hyvin syväpurkausta. Siis tämä akku, tai nämä kennot, nämä kestää purkauksen jopa 0 volttia asti. Ja siis nämä ei siis vahingoitu sitä ollenkaan. Ja tämä LTO, lithium titanateoxide LTO, olikohan se nyt se jotain semmoista kumminkin, niin tämä kestää purkauksen johonkin 1 volttiin asti. Elikkä nämäkään ei kovin helposti vahingoitu, nämä LTO-kennot. Ja kun taas vertaa vaikka siihen Lifepo 4, niin ne on melkein kerrasta sökönä, jos semmoiseen kellojännitteeseen joutuu, että nämä on siinä mielessä tosi hyviä kyllä. Ja mullahan tämä akku oli autossa jonkun 1,5 vuotta ehkä, jotain semmoista. Ja tässä ei ollut balansointia ollenkaan, koska tuossa on vaan 6 kennoa, niin mä ajattelin, että se on aika turha. Ja mä oon aika paljon testannut näitä näin, niin mulla on toisessa autossa näitä 9 tämmöistä sarjaa. Ja siinä on vähän enemmän, eikä sielläkään nyt niin paljon ole tullut kennön väille heitto, että siellä tarttisi balansointia. Mutta tässä on 2-4 kennoa, niin mä tähän laitoin sitten tuommoisen Dalyn balansointikortin. Ihan vaan varmuuden vuoksi, että ei tule varmastikaan sitten mitään ongelmia. Ja mä tosiaan pistän tästä kyhäelmästä kaikki speksit ja mistä mä oon ostanut nuo kennot ja tuon palan sointikortti ja sun muut. Ne on kaikki tuolla video alla, descriptionissa. Eli sieltä pääsee sitten tämmöstä
itse kasaamaan, jos on kiinnostusta. Ja nämä löytyy Kults 3D:stä. Nämä muovit tähän, mikä mä oon kyhännyt. Tutkitaan nyt vähän alkuun näitä akkuja. Eli tässä oli tämä LTO. Tämänkin nämä muovit on sillä Kults 3D, jos joku haluaa nämä tulostella itselleen. Niin tämä on tosiaan tämä perus 40 amperitunnin sarja. Lukeeko täällä jossakin? Tuolla. 2,3 volttia. Jes, ja täällä on tämä sodium, tai natrium suomeksi, niin katsotaan tätä sitten. Ja tämä on myös tämmöinen tulostettu tollanen tälle, ja tää näkyy vähän tätä alumiineja, mitä mä oon laittanut, ja tuossa on tommoset terminaalit. Mä pistän noistakin linkin, jos joku haluaa tämän samanlaisen justiin tehdä. No vaan jotain, miten sattu löytyy tuo alumiini, ei oo mitään kovin hienon näköistä, mutta ei se nyt haittaa. Tai joo, tämmönen paketti, ja tuolta päästä on laitettu nuo balansointikortin johdot. Näin tosiaan tarvitsee sen 4 vaan sarjaa, mutta näitä tarvitsee 6. Niin se tässä on se suuri ero tavallaan näiden välillä. Ja jos mietitään hinnallisesti, niin tämä on joku 300 €, tai siis nämä kennot, ja nämä kennot maksoi, olikohan se 220 tai jotain semmoista. Eli ne on aika paljon halvempia. Eli näitä saisi niinku vielä lisää samaa hintaa, niin saisi lisää kapasiteettia ja suorituskykyä. Ja nämähän painaakin vähemmän, tai tämä paketti painaa vähemmän kuin tämä, mutta minkä verran vähemmän, niin no, katsotaan se nyt seuraavaksi sitten. Eli punnitaan tuo tuosta ekana tällä mun erittäin hyvällä puntarilla. Tai mitäs painaa joku 7 jotakin. Joo, semmonen 7,5 kiloa. Painaa tämä kyhäelmä. Sitten verrataan tuohon toiseen. Tää painaa vähemmän, mutta minkä verran vähemmän? Niin sehän selviää kohta. No se painaa tasan kiloon vähemmän. Eli tämä painaa 6,5 kiloa. Elikkä jos me haluttaisiin niinku samanpainoinen setti, niin tähän pitäisi pistää vielä 4 kennoa lisää. Elikkä pitäisi laittaa sitten 7 rinnan. Sitten näillä olisi sama paino. Joo, aika mielenkiintoinen homma. Kyllä tää vaan, nää kehittyy nää akkukemiat koko ajan. Koosta nyt vielä sen verran, että nämä on aika pieniä nämä akut. Nämä on lähes lukon samankokoiset, niin täällä on pituutta semmonen vajaa 2-3 senttiä ja leveyttä on 15,5 näköjään ja korkeutta täällä on vähän päälle 17. Ja tämä on vähän isompi, tämä on 2 senttiä korkea. Sitten 21 senttiä pitkä ja 15 leveä. Joo. Eli tämä akku menee käytännössä ihan mihinkä autoon vaan. Tämä on sen verran hyvän kokoinen. Eli tämä on vähän pienempi kuin 55 amperitunnin Optima. Ja se akku menee lähes kaikkiin autoihin. Latasin nämä molemmat akut eilen täyteen tällä mun virtalähteellä. Vanptechi. Voin tästäkin laittaa linkin, jos joku haluaa. Erittäin hyvä on tämä ollut.
Joo, katsotaan, millaista jännitettä nämä tätä näyttää sitten. Mä otaisin nämä molemmat 16 volttia. Eli tämä sodiumi on täysin täynnä, ja tämäkin on käytännössä täynnä. Ja tämä voisi laittaa pikkasen vielä kovemmalla jännitteellä, mutta sitä ei hyödy käytännössä yhtään mitään. Ja katsotaan vaikka tämä LTO tästä nyt eka. 15.64. Eli tässä on jonkun verran jännien laskenut. No mitenkäs tämä? Tämä onkin hankalampi näyttää vieläkään. Täällä meillä on 15.79. Toki tuossa tuo palansoitikortti kuluttaa tuota akkua jonkun verran. Niin tämä voisi olla vähän korkeampikin. Ilman tuota. Mutta joo, sitten kokeillaan tällä, että mitä tapahtuu. Lähdetään tästä LTOsta liikkeelle. Niin se näyttää noin 16 volttia. Kokeillaan vaikka tuohon 15 ja 14 ja sitä alaspäin. No 15, 14, 13 ja 12. Joo, elikkä me saatiin kaikki tätä pihalle jo 12 voltilla nähtävästi. Ja sitten sodiumia. Mitenköhän tämä suoriutuu? Otan täälläkin taas 15 ja niin edespäin. Viistoista, 14, 14. Joo. Tätä ei paljon pystynyt ruuvaamaan. Oikein höyryä. Jes. On kyllä melkoinen akku. Huhhuh. Joo, eli LTOsta tuli pihalle 500 amperia 12.1 voltissa ja sodiumista tuli sama 500 amperia 13.7 voltissa. Eli aika huomattavastikin enemmän tuli tuota virtaa pihalle. Ja kun otetaan huomioon vielä, että tämä painaa kilon vähemmän, eli tähän voisi pistää vielä 7 kennon tuohon noin, eli 4 kennoa vielä lisää ja 7 siis rinnan, niin saadaan sitten vielä vähän paremmaksi tuota tulosta. Eli tuota, siinä mielessä on kyllä aika niin kuin lupaavia nuo sodiumit jo. Pakko kyllä myöntää. Ja no lyhyakut ja semmoset, ne alkaa olla vähän niin kuin jo turhia pikkuhiljaa. Eli mäkään en ole ostanut enää lyhyakkua moneen vuoteen. Ei kannata ostaa enää, kun ne on litiumit ja kaikki nämä sodiumit sun muuta kehittyy niin kovaa kyytiä, että tulee halmaksi ostaa tämmösiä näin. Aika mielenkiintoista. Mutta joo, toivottavasti oli hyötyä tästä testistä jollekin. No niin, ja siellä olisi akku. Tekee uuden kiinnikkeen, kun tämä akku ei niin paljon matalampi kuin se vanha, mutta nyt ainakin pysyy tuolla. Mä teen tästä uudempaa videota sitten, jos tulee jotain ongelmaa tähän akun kanssa. Mutta ei kyllä pitäisi tulla. Ja tästä näkyykin jo seuraavan videoaihe. Tai nyt mä tiedän milloin tää tulee, mutta no näette sen sitten. Mut joo, eipä tällä kertaa tää enempää. Morjens!